Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Sport-pelitatottelun jälkeen. Tasaisen väännön jälkeen 6-4 taululla pelitojen vastuuvalmentaja Petri Karjalainen. Oletko tyytyväinen peliin vai kuinka tässä näin loppuvaiheessa kävi? No erittäin ylpeä meidän joukkueesta. Harvoin täällä Askissa pystyy luomaan tuota määrää maalipaikkoja, mitä meillä oli. Mun mielestä haastettiin Sporttia aika hyvin. Että tarkoituksena oli tulla lyömään kapuloita rattaisiin ja mä näen, että pelattiin aika hyvin. Tiukkoja pelejä. Ilman maalivahtia vielä saatiin lopussa tontti järjestettyä, ei upotettu ja siitä vastahyökkäys, joka olisi tyhjissä. Se on kiekko. Mä oon erittäin ylpeä meidän työmäärästä, meidän tekemisestä, täydet 60 minuuttia. Määrätulainen meidän identiteetti näkyy ja sitä me lähtee jatkamaan sitten ensi viikolla. Pasi Räsänen, taas tiukka kotivoitto. Oli erikoinen peli. Mitä kommentoit? No joo, 3 pistettä on se, mikä tyydyttää tällä hetkellä tuossa. Ja varmasti viihdearvo yleisölle oli loistava ja loistavaa. Kaiken näköistä sattuu ja tapahtuu. Mutta tästä on vaan jatkettava eteenpäin ja pyrki parantamaan omaa peliä, ettei se vielä lähelläkään siellä tasossa ole mitään. Mutta onneksi Kivimäki tuli tuohon, sai onnistumisia ja sitä kautta varmasti usko, että saa hyvää drivea sitten seuraavalle viikolle. Ja muutenkin Kujanpään ketju oli pirtee tänään, niin kuin Kokkola. Sitten Niko Aaltosen kenttä otti -3 tuossa, että siinä varmaan jotain tulee tapahtua ensi viikon aikana, että en tiedä, sitten nämä tuomarit näkee noita pelikieltoja varmaan todennäköisesti tämä Sportti saa, mutta ei kukaan muu ei saa. Mutta ei, en niin kuin voi moittiikkaa sitä, että 3 pistettä ollaan rikkaampana. Näin menee näin ja katsotaan ensi viikolla taas uutta matoa koukkuun. Kiitos. Lehdistöllä kysymyksiä. No se Kivimäki tuli, niin nyt siinä oli niin kuin 2 aika hyvää hyökkäyspääketjua. Mutta varmaan kaipaat vielä lisää, että on melko lailla oli niiden 2 varassa. No joo, kyllä Aaltosen kentästä pitää löytyä enemmän poveria ja enemmän hyökkäyspään tehoa, että vielä siellä niin kuin saadaan se lukkiutumaan tuossa jollain lailla, niin sitten on vaikea sitä hyökkäyspäätä, mutta kyllä meidän pitää puolustaa paremmin, että 4 taas omia, että ei hirveästi tyydytä. Kuinka sä näit sen puolustamisen? Oliko siinä parempaa nyt kuin näissä aiemmissa? No aika ajoin. Ehkä se meni nyt vähän miettimiseksi siinä mielessä, että siitä kun on puhuttu ja käyty paljon läpi, niin sitten osittain ainakin joillakin pelaajilla niin tuli se mietintämyssy siihen päälle, että mietti, että mitähän mun taas piti tehdä, kun pitäisi pelata tunteella ja lukea vähän peliä paremmin ja lopettaa se mailan puristaminen sillä lailla ja keskittyä ja luoda peliä ja nauttia pelaamisesta, kun se on kuitenkin sitä suolaa, että pelit eikä harjoitukset. Onko lisäkysymyksiä lehdistölle? Eli Sport kiittää. Kiitos.